On terve. Nyt on tällä kertaa aiheena nettikiusaaminen ja nettiloukkaaminen. Ja minun mielestäni se on hyvin absurdia asia. Siis todella absurdista on se, että pitää alentua siihen nettikiusaamisen tasolle. Että mitä ne kiusaamiset hakee sillä loukkaamisella, ilkeilyllä ja haukkumisella ja sun muilla. Ja sitä mä niinku todellakin mietin, että mitä ne hakee sillä. Ja sillä oikeasti sillä ei saa minkäänlaista hyvää, aikaiseksi. Että sä saat vaan pahoja pahaa mieltä ja vihaisia katseita ja vihaisia käyttäytymisiä sinua itseään kohtaan nettikiusaamisella tai loukkaamalla. Ja olen nyt toissapäivänä hyvän ystäväni Facebookin ryhmä julkaisussa, kun hän oli tuon tatuoinnin, niin alkoi yhdellä henkilöllä nimeä mainitsematta, niin aivan jäätävän, järkyttävä nettikiusaaminen, loukkaaminen ja semmoinen hyvin raadollinen puhe. Vaan sen takia, että se oli semmoinen tatuointi, jossa oli hymiö. Ja hymiön, tai semmoinen hymynaama, kaksi pistettä ja semmoinen hymy näin. Ja sitten siinä samalla koostui se smile, eikä hymy. Siitä se kiusaaminen alkoi. Niin mä rupesin oikeasti tehdä miettiä. Ja en sano, että mä en ole mikään parempi ihminen muukaan, mutta kyllä mäkin olin raadollinen siinä, koska minä puolustin sitä kiusattua. Koska se on todellista rohkeutta niin siirtyä sinne kiusatun puolelle ja puolustaa tätä niin sanotusti heikompaa, niitä kiusaajilta. Ja minä sitten vähän annatin sille takaisin aika epäasiattomasti, mutta kuitenkin selitin niissä teksteissä ja kommenteissa, että miksi minä sanon näin ja näin. Mutta se ei kuunnellut mitään, niin anno sitten olla. Mutta se, että se nettikiusaaminen tosiaankin voi johtaa vakaviin seurauksiin, aivan järkyttäviin seurauksiin. Ja se on todella absurdista toimintaa alentua nettikiusaamiselle, vaikka on ilmiannut sun muut reijätä sitä mustaa jälkeä niin sanotusti sinne kiusatun sydämeen ja sisimpään ja sieluun, niin se voi olla hyvinkin vaikea sulattaa se, ja tuskin sulattaa koskaan, jos on pahimmassa tapauksessa. Niin mä olen sitä mieltä oikeasti, että se nettikiusaaminen on todella ala-arvoista. Ja olen sitä mieltä todellakin, että jos haluat olla sinä katsoja ja seuraaja, todella rohkea ja semmoinen hyvä sydäminen, niin jos näet kaupungilla tai bussissa tai missä vaan kiusaa jotakuta, mene väliin ja puutu siihen kiusaamistilanteeseen ja niin sanotusti ajaa pois ne kiusaajat. Ja että se kiusatulle tulisi rohkeampi ja turvallisempi olo kuin ennen sitä, kun sä puutut siihen kiusaamistilanteeseen. Tätä minä tarkoitan, että jos näet vieressä tai kuulet tai näet kiusaamistilanteen, ole rohkea ja mene väliin lopettamaan se kiusaamistilanne. Se on todellista rohkeutta mennä
kiusatun puolelle ja olla vastaan kiusaajia vastaan, niin olla niitä vastaan, niin se on todellista rohkeutta. Ja se kiusat, jos on niin kuin useamman vuoden ja jopa valtaosin sen kiusan, niin kuin, kiusatun elämään on kiusattu, niin se jättää ikuiset arvet. Ja se johtaa vakaviin ongelmiin, yksinäisyyteen, masennukseen, ahdistuneisuuteen, vahvin ahdistuneisuuteen ja masennukseen, josta taas johtuu mielenterveys ongelmat, jopa päihteiden riippuvuus tai huumeriippuvuus pahimmassa tapauksessa. Ja sitten vielä pahimmassa tapauksessa voi mennä, kun ei jaksa, vaan tiedätkö sitä suomeksi sanottuna paskaa, mitä on niin kuin elämänsä aikana joutunut kokemaan, niin valitettavasti liian moni nuori ja vähän nuori aikuinen päätyy siihen oman hengen riistoon, ja se on todella, todella äärimmäisen surullista ja kylmäävä asia. Niin koskaan ei kiusattua ei saa jättää yksin. Että jos näet tai kuulet, että jotakuta kiusataan, niin puutu siihen. Ole kiusatun puolella. Ja anna hänen tuntea turvallisuutta sinun seurassasi. Tällä videolla kiitos, näkemiin.